Että vois, voisiko tästä jotenkin vetää semmoisen johtopäätöksen, että ää, sit sen sijaan, että ihmiset katsoisi, että mikä se Trumpin ulosanti on tai mikä ikään kuin on se lainausmerkeissä pinnallinen kuori, niin sitten katsotaan, että mitkä on ne asiat, mitä Trump sit ajaa ja, ja sit se äänestyspäätös tehdään sen, sen pohjalta, että onko ne asiat kannatettavia vai semmoisia, mitä ei kannateta Mä sanoisin sekä, että, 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 niin kuin, että, tämä evankelikaalisten tuki on mulle ollut niin kuin, hyvin hämmentävää sen takia, että jos muistetaan, miten viime 2016 vaalia alla tuli tämä kuuluisa bussinauha, missä hän puhuu tälle ää, Billy Bushille tästä, että miten hän ajattelee, että hän voi kohdella naisia ja kuka ei koskaan, ei ole nokan koputtamista ja,